Oikein hyvää ystävänpäivää ja tervetuloa seuraamaan Lotukka Gamingin videota. Tosiaan videota ei ole tullut sen takia, koska minä joudun poistamaan pelini joskus silloin puoli vuotta sitten sen vuoksi, että yritin häkätä peliä, mutta se ei onnistunut ja se menetin kaikki tavarani, mitä olin silloin levelillä 26 asti saanut. Nyt olen kuitenkin 2-3 viikkoa pelannut tätä. Sain tilin takaisin ja muutamat sen tavarat mukana. Ei kuitenkaan mitään ihmeellistä, että melkeinpä alusta olen joutunut aloittamaan. Ja tällä hetkellä mennään levelillä 16. Tänään pelataan teamfightia ja sen jälkeen mahdollisesti Deadly Gamesia tai Flight Capturea. Tästä ensin avattiin Lucky Chest, josta tuli rahaa, ja sen jälkeen muna. Uuden päivityksen mukana tähän peliin on tullut lemmikit. Niitä saa munasta aina kun pääset leveleitä eteenpäin. Minulla on tällä hetkellä tällainen legendaarinen dinosaurus, joka on hyvin tehokas partnerit tuonne kentälle. Aseinamme tänään on Primaryssä SWAT Rifle, Backupissa Fast Death, Meleessä Puukko, Specialissa Trapper, joka on yksi uusimmista aseistani. Se on erittäin tehokas. Sniperissa Charged Rifle, joka on tuttu edellisestä videosta. Ja Premiumissa on Mines Launcher. Tosiaan uutta skinia minulla ei vielä ole, mutta minulla on skinin editori, että minä voisin tehdä itselleni oman näköisen skinin. En ole vielä saanut aikaiseksi. Tänään pelataan Destroyed Megalopolista, minun suosikkimappia kaikista teamfight-mäpeistä. Tätä olen pelannut eniten ja olen ihan hyvä pelaamaan tätä, vaikka itse sanonkin. Pelataan tätä pari erää ja sitten siirrytään johonkin toiseen. Pisteiden kerääminen aloitettiin hyvin näppärästi. Stars Rifle toimii aivan erinomaisesti. Pidän siitä, että siinä on koko vaihtava panos. Tänne on muuten tullut paljon uusia aseita, joita minulla ei ole vielä ainakaan aikomusta ostaa. Sillä olen tyytyväinen tämänhetkisiin. Suosin tässä mapissa erityisesti sniper-aseita, johtuen ihan tottumuksista. Täällä on selvästi jotain häkkääjiä tai ihmisiä, ketkä käyttää aitoa rahaa tähän peliin. Itse en käytä rahaa, enkä saanut niitä häkkejä loppujen lopuksi toimimaan, joten pelaan ihan rehellistä peliä. Kaikki nämä on ansaittu ihan rehellisesti, jos sitä mietitte. Rahamäärä minulla on sen takia pieni, että olen hankkinut näitä uusia aseita, jotta pärjäisin kentällä. Joku tosiaan kysyi ensimmäisen tai toisen videon kommenteissa, että olenko minä nainen vai mies.
Voin sanoa siihen, että olen nainen, en täysikäinen, mutta naispuolinen kuitenkin. Jos äänestäni ei saa selvää, niin tiedostan sen kyllä itsekin. Ja olen pahoillani siitä. Kuulisin mielelläni kysymyksiä kommenteissa, jos teillä on minulta jotain kysyttävää. Esimerkiksi tästä pelistä itsestään tai tyylistäni, jos haluatte tietää jotain. Vastailen mielelläni seuraavan videoon, josta en osaa sanoa vielä, että milloinka se tulee. Mutta mahdollisimman pian kyllä. Peli on lähtenyt aika kivasti käyntiin meidän tiimin osalta. Voitettiin edellinenkin ja tämäkin matsi menee kyllä aika hyvin. Tosin nyt vasta puolen joukkue tasoitti selvästi. Ja väli se kasvaa. En tottumuksesta johtuen ihan hirveästi keskustele näissä videoissa. Juuri sen takia tarvitsen niitä kysymyksiä, että saatte jotain järkevämpää kuunneltavaa. Koitetaanhan nyt sinnitellä tämän loppuun. Katsotaanhan mihin se yksi meni. Ei ole täällä enää. Tämä on kyllä niin rasittava, että näitä aseita pitää odotella, että ne latautuu. Kun aikaakaan ei olisi aina ihan odotella. No mikäs ase sillä oli? Selvä. Tosiaan olen ollut näiden videoiden tekemisessä laiska juuri sen takia, että minulla ei ole ollut aikaa tai että minulla ei ollut hyvää hetkeä. Kävin New Yorkissa tässä pari viikkoa sitten, mistä johtuen minulla ei ole ollut aikaa tehdä videoita. Vaikka edellisethän tulivat 6 kuukautta sitten, mistä pyydän anteeksi. Ne ovat periaatteessa sellaisia testivideoita, että testaan osaanko minä tubettaa hyvin. Ei voitettu tätä erää, enkä tainnut olla paraskaan pelaaja tällä kierroksella. Mutta siirtykäämme nyt pelaamaan yksi erä Daily Gamesia. Tänne ja Portal Complex, koska tätä olen pelannut myöskin kaikkein eniten ja pidän tätä kaikkein helpoimpana tasona. Tätä Daily Gamesia tosiaan kannattaa pelata, jos on rahaa
rahan puutteita, koska jos voitat, niin saat rutkasti rahaa muihin tasoihin nähden. Ja lisäksi täällä ei ole merkitystä sillä, millä levelillä olet. Voit olla ykköslevelillä, mutta silti voit voittaa koko kierroksen. Niin kuin minäkin nyt hävisin. Aseella on todella paljon merkitystä ja sillä osaatko käyttää sitä. Nimittäin jos saat huonon aseen, niin puukokin on parempi. Ja minun tekniikkanihan on, että aina jokaisella kierroksella ensimmäinen viereen tuleva tapetaan, koska sillä saa kaikkein eniten aikaan. Eli eliminoit välittömästi muita vihollisia. Hävisin tämänkin. Tästä tosin ei voi menettää näitä pisteitä. Tässä vain saa pisteitä. Ja oikeastaan, jos olet saanut paljon tappoja, mutta et siltikään voita, niin saat enemmän pisteitä kuin sillä, että voittaisit. Minulla on kyllä nyt vähän huonot sijoitukset täällä, kun ei tule viereen ketään. Ja sitten kun minä saan tämän kaikkein turhimman aseen kaiken lisäksi, niin tätä ei voi kyllä sanoa turhaksi, mutta häviän silti. Mutta eiköhän meidän pelit ollut tässä. Kiitos kun katsoitte videon ja nähdään seuraavassa videossa.